tättärikiltaa, johon kuuluttiin kumpikin. Sinä muistatko kuinka kivaa niin usein koettiin, vaikka kaikenlaista ivaa kova katto kuskeilta kuunneltiin. Kesä helteellä auki rätti, pitkin Suomea reissattiin. Vain joskus virsimme jätti matkan varrelle ihmeisiin. Ja ne maailman kokoukset, joissa sielu avartui, kun tekniset selostukset ulkomaan kielillä kertautui. Niin ne vuodet vaihtuu, mutta tuskin haituu. Tämä nuoruuden rakkaus, niin ne vuodet vaihtuu, mutta tuskin haituu. Tämä nuoruuden rakkaus. Okei, steady, ready, go! Tällä kaverilla on kiinni. So, be ready. Start your engines now. Tämä on kyllä erittäin vaikea. Katso!
Tällaisia kokouksia järjestetään kahden vuoden välein. Ensimmäinen pidettiin Suomen Pistohiekalla vuonna 1975. Siellä oli mukana 400 autoa. Täällä 1400. Olen ollut itse mukana kaikissa yhtä lukuun ottamatta. Niin, itse olen ymmärtänyt syyksi näille tapaamisille ystävien kohtaamiset eri puolilla maailmaa. Ja tämä 2CV, jota suuresti rakastan, on vain välikappale. Väitetään 2CV:n olevan kovasti pienen auto, mutta se ei pidä alkuunkaan paikkaansa, sillä vuonna 1987 kävin perheeni kanssa Portugalissa ja perheeseen kuuluu 4 lasta ja vaimo. Ja on semmoinenkin väittämä, että rättistikka on kylmä auto talvella. Se ei pidä alkuunkaan paikkaansa, harvemmin siellä on nimittäin kylmempi kuin ulkona. Ja tämä on todistettu monta kertaa, koska me olemme joka toinen talvi tehneet matkoja Nordkappiin ja Murmanskiin kovimmilla pakkasilla. Kolmas palkinto, Leena ja Eero Linjamaa. The third prize goes to Leena and Eero Linjamaa. They have 2CV from the year 1964. Toinen palkinto, Pasi Nieminen, Suomi. The second prize, Pasi Nieminen from Finland, and he has a Sahara from the year 1963. Ja voittaja. Helke ja Noomi Inkiläinen, Suomi. And the winner is Helke and Noomi Inkiläinen from Finland. The car is a mixed model from year 62, and the owner is a model 84. Korkea raati saapuu. Kunnioittakaa raadin saapumista. Ja viimeisimpänä, vaan ei vähäisimpänä, herra Rölli, tapahtumamme presidentti. Monsieur Tom Fagerlund. Täten päätän 10. 2CV-ystävien maailmankokouksen. Ja avkunna kunnan det tionde internationella mötet av Citroën 2CV-vänner avslutat. Hiermit beende ich das 10. internationale Welttreffen der 2CV-freunde. I fast declare the 10th international meeting of 2CV-friends closed. Je déclare ferme la deuxième rencontre mondiale des amis de la deux sports. Kokoukseen tuli 1204 autoa 20 eri maasta, 523 Suomesta. Osanottajia oli 2864 30 eri maasta. Pisin matka osanottajalla oli 35907 kilometriä. Our next world meeting in Slovenia in the year 95. And welcome all 2CV and all Citroën drivers and friends. Thank you. Change my car because of the snow. You say it's small, you say it's old, you say it's freezing cold. You don't know what I already see. I drive them all, just listen to me.